Said you wanna play your game. You dealt me in, I said I'll pick it up, it's all the same. But don't follow all the rules. I know you don't, you change day by day. Hardly seems that fair. Oliks kiva ruokkia oravia? Joo. Ja me ollaan nyt viikon, hetkinen, mikäs päivä nyt on? Sulla on syntymäpäivä tänään, nyt tuli kiire. Hyvää syntymäpäivää. Harmi, että ei muistettu tätä. Mutta on tää jäätelökin on hyvä. Ja niin on. Mut mun synttärit on vasta huomenna. No joo. Äkki suunnittelemaan. Come on baby, it's your time to play. Iskä. No? Onko mahdollista laittaa croissantin sisään pekonia? Miksei sinne voi laittaa mitä vaan? No joo. Croissantin sisälle pekonia. Kiitos. 8 points later, I thought it was about time we hit the finish line. 8 points later, I wasn't winning at all, I was just further behind. Hyvää syntymäpäivää. Kiitos. Siellä on aamuppala. Paljon onnea, Luukas, paljon onnea vaan. You played your hand, I showed my cards, I took my talks right from your heart. I laid them back. Tiedätkö mitä mä haluan tehdä synttäreillä? Ei tuu mitään mieleen. Ei. Eihän tää iskä tietää mihin mennä. Kato nyt, tää on ihan hyvä. Täällä on luonto huolehti synttärieväistä. Hyvä synttäripaikka. Iskä, me ollaan keskellä metsää, täällä on hyttysiä kauheasti. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Mitä? Mitä sä sanoit siitä just? Se on ihan niinku sinä. Ja mitä sä teit? Niin just. Ja sit sä kuvittelet saavas synttärirahoja. Onks tää nyt hyvä synttäripaikka sitten? Eikö oikeastaan? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. No, olisiko tää hyvä synttäripaikka? Mä tiedän ja ei ja. Tosi vaikeeta tää synttäreen järjestely. Kun löytyy hyvä paikka, niin ei ketä. No, ei muuta kuin autoja seuraa.
Tehdäänkö niin, että mennään vaan syömään ja tekee jotain kivaa? Siellä se taas on. Just niinku meidän auto. Mä näin sut jo. Niin on minäkin. Sä oot paskonut meidän auton. Nyt on sun söpöä mukaan. Niin on. Joo, olkaa rauhassa. Taas meidän auton. Näin. Nopeasti niin kun se tulee. Kyttää tuolla. Päästään ilman henkilövahinkoja. Mennään synttärilounaalle. Luukas halus puffaa, niin kyttäämme mennä. Paperia! Sulla mä nauran hetken aikaa, niin sit mä haen. Haluaisitteko, että mä otan teistä yhteisen synttärikortin? Oli mukava. Saatte mistä kuva. Tampereella on niinku paras porukka. Se ajatteli, että susta ei ole kuvaajaksi. Täytyy sanoa, että ihan hauskaa, mutta vähän enempi ohjeistusta saisi olla. Mutta kyllä tässä niinku kuuma tulee. Mä luulen, että mä laitan kameran pois ja keskityn näihin juttuihin paremmin. Nää on ihan mielenkiintoisia. Hauskaa. Kiitos kun katsoit videon. Noin 8 minuuttia. Se on nykymaailmassa hieno suoritus. Nähdään seuraavassa.